varmaan niin kuin tutkijan suuri vahvuus on se, että se tietää jostain jotain aika paljon. Ja se osaa löytää tietoa jostain asiasta. Ja viime aikoina varsinkin startup-maailmassa ollaan menty siihen, että ennemminkin tehdään firmoja jostain ratkaisemaan oikeita asioita, joiden taustalle tarvitaan sitten oikeasti tietoa. Jotain sellaista, jossa ratkaistaan vaikka liikkumisen tai energian tai tällaisia ongelmia. Kuka pystyy enää olemaan niin kuin, ottamatta huomioon sitä, että jossain on tietoa tarjolla päätösten pohjaksi. Kukaan ei voi olla niin tyhmä, ettei se kuuntelisi tutkijoita.